Tervetuloa The Caviar Club inspiroivia ihmisiä ja inspiroivia tarinoita sarjaamme. Tänään meillä on ilo ja kunnia toivottaa lämpimästi tervetulleeksi Andre Noel Shaker. Tervetuloa Andre. No hei ja kiitos kutsusta. Kiitos kun ehdit. Mä tiedän ja moni muukin tietää seuraten sun sosiaalista mediaa, että sulla on tosi kiireinen aikataulu. No tänään on lomaviikko alkamassa Helsingissä, että vähän on jopa aikaa ajatella ja kirjoittaakin. Ihanaa. No niin, hienoa, onneksi olkoon. Ja tosiaan meillä on paljon yrittäjiä täällä meidän kaviaariklubissa. Kiitos muuten, olet ollut meidän tilaisuuksissa puhumassakin. Ja paljon yrittäjiä tätä meidän sarjaa katselee. Mutta sitten jos ajatellaan semmoisia, ketkä ei tiedä susta vielä niin paljon ja sulla on tosi monta rautaa tulessa, niin voisitko vielä nopeasti kertoa itsestäsi ja mitä kaikkea teet tällä hetkellä? No, ehkä asia, joka pitää kiireisenä tällä hetkellä on tämä puhuminen. Että mä kuulin viime viikolla, että mä oon tänä vuonna rikkonut jonkunlaisen ennätyksen Suomessa, että montako kertaa sama puhuja voisi puhua Suomessa eri tilaisuudessa ja mä oon nyt rikkonut jonkunlainen ennätyksen, joka on 105 tilaisuutta tänä vuonna pidetty ympäri Suomea. Tästä ilosanomasta, Pako Jumilompolosta, tarinan positiivisesta muutoksesta ja se on puhunut tosi hyvin ja olen siitä hyvin kiitollinen ja mä sain myös itse kiksit siitä, että mä saan puhua positiivisesta muutoksesta suomalaisille ja myös yrittämisestä, joka on aika keskeinen asia tässä ilosanomassani. No niin, onneksi olkoon, aivan uskomaton saavutus. Se on aikamoinen päivätahti, tai viikkotahti ainakin. Se on crazy, mutta mä just puhuttiin vaimon kanssa viime viikonloppuna, että kun tämä tuli esille, että joo, kyllä tämä on ollut hurjaa, mutta ehkä se kuuluu luonteeseen. Mä saan hirveästi energiaa tästä tekemisestä. Että asia, joka mä en paljasta kenellekään, mutta mä voin paljastaa teille, että on se, että mä tekisin tätä ilmaiseksi. Oh, no niin. Tämä on niin ihana puhua sillä tavalla, että yksi on se, että joka kerta mun täytyy valmistella ja oppia jotain uutta ja kiinnostavaa yrityksistä, mihin mä oon menossa tietenkin, ja se kehittää tätä tietoa. Ja sitten kaiken lisäksi mä saan aivan mahtavaa verkostoa. Että nyt on ollut 4 vuotta siitä, kun mut äänestettiin ensimmäistä kertaa vuoden puhujaksi Suomessa. Ja sen jälkeen on 400 yhteisöä, mihin mä voin soittaa, kysellä, pyytää apua ja tukea. Ja tällaista verkosta ei ole, että voi soittaa pörssiyhtiön toimitusjohtajille ja sanoa, että hei, mä tarvitsen vähän jeesi täällä, voitko olla avuksi tai ideoita tai tällaista. Että, siis verkosto, tietoa, iloa, että se on arvokasta ja mä jaksan tosi hyvin, kun tällaista erittäin positiivinen kierre on nyt sitten elämässäni. No se on aivan mahtavaa ja tietenkin sen takia tämä kaviaariklubikin on olemassa, jotta me kaikki muutkin saataisiin vähän kasvatettua sitä meidän omaa verkostoa. Että se oli hieno tilaisuus, kun mä olin teidän kanssa ja mahtava porukka, että ihana olla tässä mukana. Hienoa, tosi hienoa, että me ollaan saatu sut mukaan. Ja jos tosiaan jutellaan vähän enemmän yrittäjyydestä ja sä olet nyt tietenkin yrittäjyyden maailmassa paljon koko ajan, joka viikko ja varsinkin kun käyt puhumassa erilaisissa tilaisuuksissa ja yrityksissä ja näin päin pois. Ja jos ajatellaan myös sun omaa uraa, meillä kaikilla on paljon haasteita ja varsinkin yrittäjyysmaailmassa, niin mitkä olisi sellaisia haasteita, mitä sinä olet käynyt läpi ja mitä me muut voitaisiin ehkä niistä oppia?
Joo, se on monta asiaa ja mä puhun niistä aika paljon, mutta jos mä katson vähän taaksepäin ja ehkä suurin hyppy tuntemattomaan oli muutoni Suomeen. Se oli aikamoinen riskinotto, että mulla oli hyvä duuni Montrealissa ja New Yorkissa, olin siellä lakimiehenä suuressa yhtiössä ja mä halusin jotain muuta, jotain erikoista, jotain, jossa on sitten oma särmää ja kiinnostusta ja tuli mahdollisuus tulla johtamaan pieni organisaatio, globaali, mutta pieni organisaatio Suomessa ja tämä on se juttu, että kannattaa tehdä asioita ikään kuin omalla tavalla. Mottoni on ole oma itsesi, kaikki muut ovat jo varattuja, että joka on Oscar Wilden sitten erittäin fiksu lause. Ja mä oon elänyt sillä mantralla nyt 25 vuotta sen jälkeen, kun mä sain ensimmäiset paperit pois yliopistosta. Vaikka se tuntuu hassulta aluksi, että mä olin lakimiehenä New Yorkissa ja mä haaveilin Wall Streetia ja puhelin soi ja sitten mä jouduin Kauppakatu Jyväskylään. Että se tuntuu vähän oudolta, mutta nämä outoja tarinoita ovat ne, jotka ovat kiinnostavampia ja missä voi kehittää jotain oikeasti ainutlaatuista. Ja ainutlaatuisuus on se, mikä myy maailmalle. Ainutlaatuisuus on yrittämisen keskiössä. Ja se tie on se, joka kannattaa kulkea, jos haluaa menestyä. No toi on kyllä aivan totta ja ei kannata liikaa tosiaan pelätä niitä tuntemattomia hyppyjä, että niistä voi tapahtua jotain aivan mahtavaa, niin kuin sun tapauksessa totta kai on. Kyllä. Hienoa. Entä sitten jos muutetaan vähän suuntaa haasteista onnistumisiin, niin mistä olet erityisen ylpeä? No, on aika monta asiaa, että se, että mä oon pärjännyt Suomessa ulkomaalaisena tällä tavalla, että on kyllä yksi niistä, että jopa niin, että täällä kehnolla kielitaidolla, mutta äänestettiin nyt on se 3. kertaa vuoden puhujaksi tai vuoden moderaattoriksi Suomessa. Ei ole kehno ollenkaan. No kiitos, mutta tämä ei ole kuitenkaan Eino Leinoa. Mutta ei se mitään. Tämä on just se, mikä on tärkeää myös yrittämisessä, että on se, että täydellisyys ei ole niin tärkeä kuin sitten ainutlaatuisuus. Niin, sähän sanoit, että ainutlaatuisuudella pärjää ja sä oot aika ainutlaatuinen. Joo, ja me olemme kaikki, jos me uskallamme olla ihan täysin oma itsemme, ja joka on tärkeä, mutta siis myös, vaikka tämä on totta, kirjassani The Finnish Miracle, ihannuksen ihmemaa, joka on myös tavallaan ylpeyden lähde mulle, että kaikki mun jopa läheiset sanovat, että höpö kirjaa, että tee jotain järkevää sun vapaa-ajallasi ja tällaista, että siitä on tullut kuitenkin eniten myytyä business-kirjaa Talentumin historiassa. Ja mä olin silloin vain tuntematon virkamiesjohtajana Veikauksella ja tämä semmoinen yrittäjähenkinen projekti tuli vasta, että mä halusin intohimoisesti kirjoittaa tällaista kirjaa ja sitä tuli menestyskirja Suomessa ja mä oon sitä hyvin ylpeä, mutta siellä ikään kuin pääantina tai viestinä on se, että markkina on semmoinen, missä pitää olla yhtä erilainen kuin me olemme siis haluttuja. Että tämä ainutlaatuisuus on se, että on yhtä lailla molemmat siis erilaisia ja oma itsemme, mutta myös haluttuja markkinoita. Ja tämä, mä kutsun tämä 2D-malli, desirability and differentiation englanniksi, 2D. Ja tämä on just se juttu, että
että suomenkieleni ei ole maailman paras, mutta se on tarpeeksi hyvä ja siihen on laitettu sitten tuhansia ja tuhansia tunteja, että se voisi olla tällä tasolla, kun lähtökohta on kuitenkin englanti ja ranska mulla äidinkielenä. Joten joo, olla oma itsesi kaikki muuta varattuja, mutta sillä tavalla, että markkina ottaa mukaan, pitäisi tehdä hirveästi työtä myös. Joo, mutta toi on mahtavaa. Ja totta kai mahtavaa, että puhut 3 eri kieltä. Ei me kaikki siihen pystytä, että siitäkin voi olla ihan ylpeä. No kiitos. Ja nimenomaan tällä tavalla, että se on just practice what I preach, että avoimuutta, riskinottoa, fiksu työtä, sisua, tahtoa, asioista, mistä mä puhun kirjoissani, mistä mä puhun nyt Suomessa. Ja tämä viesti on siihen sellaisen, mihin mä uskon itse vahvasti. Kyllä, ehdottomasti. Ja yrittäjissä ja yrittäjyydessäkin tietenkin on tosi tärkeää se sisu ensinnäkin, mutta myöskin tietenkin se, että kaikki asiat tehdään intohimolla. Et sieltä yleensä se yrittäjyyskin kumpuaa. Entä sitten, jos puhutaan katumuksista, kadutko sinä urallasi mitään? No, en. Hyvä, hienoa. En paljon, on virheitä tullut koko ajan ja tulee koko ajan, että epäonnistumisia on ollut niin paljon. Ja hyvä niin, koska ne vahvistaa, että me tarvitsemme ne, siis ne antaa, jotkut lamaantuvat tai sitten masentuvat niistä epäonnistumisesta, mutta mä sain vain energiaa niistä ja mä haluaisin näyttää, että hei, tämä kyllä onnistui. Yksi on hyvin julkinen epäonnistuminen mulla on se, että mä olin ainut kertaa, ei ainut, mutta ensimmäinen kerta, kun mä olin Hesarin, Suomen suurin ja kaunein lehden etusivulla ja isolla kuvallakin valitettavasti, että kun olin hakemassa olympialaiset Suomeen ja epäonnistuimme ja olimme siellä Koreassa ja se pääotsikko, että Helsinki epäonnistui ja sitten mä oon siellä itkemässä ja halamassa kollegani siellä ja tuossa on maahanmuuttaja, joka yritti saada olympialaiset Suomeen ja hän epäonnistui. Häpeällistä. Esimerkiksi mä sain mahdollisuuden 5 vuotta myöhemmin lobata yleisurheilu MM-kisoja Suomeen ja silloin onnistuimme. Että epäonnistuminen on matkaa onnistumiseen ja pitäisi olla sellainen asenne Suomessa, että ilolla opimme niistä ja sitten olemme vahvempia sen takia, että olemme epäonnistuneet. Ja tämä on tämmöinen pieni kulttuurimuutos myös Suomessa, joka minusta on edessä, että jos me haluamme oikeasti voittaa isosti, me täytyy vähän ottaa vähän enemmän riskejä. Joo, siis tämä on aivan totta, että ilman epäonnistumisia ei voida onnistua. Kiitos, kun sanoit sen niin hyvin. Meillä on kaikilla tästä oppimista, varsinkin kun niistä epäonnistumisista ollaan yleensä niin noloissaan ja hiljaa ja näin päin pois, niin tämä on kyllä ehdottomasti sellainen asia, mitä pitää tuoda vähän enemmän esille. Joskus on ihan ok epäonnistua, jotta tiedetään, että miltä tuntuu onnistua. Teidän kulttuurissa se on ikään kuin pipi, että jopa teidän kielessä, teidän DNAssa, niitä asioita vähän niin kuin, mun lempisanonta suomeksi on toi, ken kuusen kurkottaa, sen tataja kapsahtaa. tai parempi pyy pivossa kuin 10 oksalla. Että tällaisia on opetettu teille, että vakaus on tietenkin suuri vahvuus suomalaisille, vakaus ja varmuutta ja luottamusta. Ne ovat mahtavia vahvuuksia, mutta kuten Malcolm Gladwell kirjoittaa niin fiksusti kirjassaan David ja Goliath, David and Goliath, mahtava kirja, just suomalaisille erittäin hyvä, koska Suomi on pikkasen vähän niin kuin David maailmassa ja Goliath koko muu maailma, että miten pieni voi voittaa. Mutta hän fiksusti kirjoitti siellä
tutkimuksen, tämä perustuu monin tutkimuksiinkin, että joskus sun vahvuus on niin vahva, että siitä tulee heikkous. Ja jos heikkous on niin outo, että tietyssä kontekstissa se voisi olla suuri vahvuus. Niin. Ja minusta tämä on viisasti kirjoitettu ja pätee just tähän, että suomalaiset ovat niin varmoja ja pelaavat niin varman päällä, että siitä tulee suhteellisen heikkous. Just niille ketterille yrittäjille maailmalle, jotka lähtevät paljon nopeammin yrittämään ja myös epäonnistumaan aluksi, mutta heillä on tavallaan semmoinen yleensä etu meihin verrattuna just sen takia. Aivan. Toi on kyllä hyvin sanottu ja toivon mukaan moni yrittäjä katselee tätä tällä hetkellä ja tästä ponkastaa viikko käyntiin oikein tehokkaasti ja ilman rajoitteita. Todellakin. Entäs sitten, jos käännetään keskustelu inspiraatioon, niin mistä sinä ammennat inspiraatiota sun puheisiin ja uraan ja eri projekteihin, kirjan kirjoittamisiin ja näin päin pois? No Saija, miksi sä et toimittanut nämä kysymykset etukäteen? Olisin voinut keksiä jotain tosi hienoa ja inspiroivaa, mutta nyt siis heti maanantai-aamusta ilman valmistelua. Täältä yllätyksenä sulle. Voi Saija, olet ihan mahdoton yrittäjä. No, mutta katsotaan, miten sä lähdet kylmiltään liikenteeseen maanantai-aamuna. No, minusta inspiraatio tulee siitä, että perusasiat ovat kunnossa. Oikein. Että mä saan inspiraatio, ja kun se peruskivi on perhe, ja ihania ihmisiä, että kenen kanssa sä oikeasti haluaa viettää aikaa. Ihmiset, jotka eivät syö sun energiaa, päinvastoin antavat sulle ideoita, rakkautta, jopa haasteita, mutta positiivisia haasteita. Joten se on äärimmäisen tärkeää. Mä saan hirveästi inspiraatio liikunnasta, että heti kun mä lähden juoksemaan, kun mä tuun takaisin, mulla on mahtavia uusia ajatuksia, haluan kirjoittaa paperilla. Joten tämä terveys, perhe-elämä, ystävyys, nämä perusasiat elämässä ovat ne, jotka ovat pohjaa inspiraatioon. Aivan. Ja sen jälkeen se on vain bonuksena, että mä saan olla meidän uudessa talossa Villa Stenberg. Villa Stenberg on mahtava yrittäjyystarina mun vaimolta, joka minusta oli crazy-projekti, että ostaa maatilaa ja remontoida sitä ja crazy ajatus, mutta se on Kisakallion melkein vieressä siellä Lohjalla ja asiakkaana pari viikkoa sitten oli Justin Bieber. Mahtavaa. Että vaimo rakensi semmoinen paikka, mihin Justin Bieber haluaa olla yltä. Että mahtavia juttuja ja siellä kyllä se on inspiroiva paikka, että se on maailman kaunein, hienoin villa, joka olen koskaan nähnyt. Ja siellä on rakennettu myös semmoinen työtila siellä, ja kun mä oon siellä, kyllä mä saan inspiraatiota luonnosta ja mahtavasta tilasta, ja Villa Stenberg on aivan mahtava paikka saada just sitä inspiraatiota. Mutta se on bonus, ja se on kiva, ei ole koskaan ollut ennen, ja silti mä oon saanut inspiraatiota, ja just näistä, että ihmisistä, rakkaudesta, ystävyydestä, terveydestä, että kun ne ovat kunnossa, sitten voi ponnistaa eteenpäin ja saada sitä inspiraatiota. Ja kaikki muu on pelkkä plussa. Joo, eli tämmöinen niin kuin peruspalikat kunnossa, niin kaikki muut on bonusta ja siitä ne ajatuksetkin virtaa paremmin. Oh yes. Hyvä, hienoa. Entä sitten tähän vielä meidän haastattelun loppuun, tietenkin meitä kauheasti kiinnostaa, että mitä Andre tekee seuraavaksi. Kerroit jo jonkun verran kirjasta ja totta kai varmasti puhut ympäri Suomea taas 100 kertaa ennen joulua. Ei, please, no.
ja haalarit päälläkin. Mä oon tosiaan huomannut, että Facebookissa olet heilunut siellä teidän uudella maatilalla ja näin päin pois, mutta mitä kaikkea Savolainen piiskaa. Mitä kaikkea on tulossa? Kerro nyt, mitä seikkailuja tulee ennen vuoden loppua. No, aivan, nyt se suurin seikkailu on nyt pari viikon kuluttua, kun olen tiimin kanssa American Film Marketilla ja me myymme Joulupuki-unelmaa leffana Hollywoodin tuottajille. Joka on kiva, että mä tapasin Ed Catmull Nordic Business Forumissa. Ed on Pixarin perustaja ja Disneyn toimitusjohtaja ja hän oli ainakin lievästi kiinnostunut tästä, joka on kiva juttu, että me menemme sinne pitchaamaan. Me olimme jo Cannesissa olleet ja siellä oli rohkaiseva palaute ja nyt käsikirjoitus on valmis ja sinne vaan myymään kirjaa leffana Hollywoodissa, että se on aika mahtipohtinen hullu projekti ja kiva yrittää niitä hulluja pitchejä ja projekteja. Ja ensi vuonna tulee Ihannuksen ihmemaa The Finnish Miraclein 100-vuotisjulkaisu ja sitten mun lahja kaikille suomalaisille yrittäjille ja rakkaille ihmisille, että kun kaikki muu on niin kunnossa Suomessa, on tietyissä asioissa, missä on vielä kehittymisvaraa ja tämä on lahja suomalaisille. Kirja työnimi tällä hetkellä on semmoinen kuin Puhu tai kuole. Kysymysmerkillä. Ja siellä mä kirjoitan kymmenestä myyteistä, tuhoisia myyttejä suomalaisessa puhumisessa ja vaikuttamisessa. Se on kirja puhumisesta ihmiselle, joka ei hirveästi tykkää eikä ymmärtää eikä halua koskaan puhua sitten yleisön edessä ja koska se on vähän niin kuin kuolemaa heille, että se on niin pelottava tilanne, ja mä ikään kuin mä otan sitä ikään kuin englanninkielinen sana, joka tuli mieleen, on tämä demystify, että mä avaan vähän sitä, että ei ole se kovin mystistä, se on tavallaan hyvin loogista tämä puhuminen, mutta mitkä ovat ne oikeat palikat, mihin kannattaa panostaa ja millä oikeasti vaikuttaa ja millä sä et vaikuttaa. Ja mä uskon, että suomalaisessa kulttuurissa, kun tämä on quiet, the power of introverts in a world that can't stop talking. Se on mahtava kirja, jossa puhutaan suomalaisista ja Suomella on ainakin siinä kirjassa mahtava maine, että kirjailija sanoo, että Suomi on introvertein, siis sisäänpäin kääntynein maa maailmassa. Se on hyvä asia, joka on totta, mutta se on taas sellainen vahvuus, joka on liian vahva, kuten mainitsin aiemmin, että se on liian dominoivaa. Ja mitä se on aiheuttanut sen, että se on ikään poistanut sitten ihmisiltä tarinaa ja vaikutusvaltaa Suomessa ja maailmalla. Ja mä haluaisin palauttaa sitä. Se on tärkeä ase yrittäjille ja ihmisille ylipäätään, kun osaat vaikuttaa oikealla tavalla. Joo, ehdottomasti. Siis tämä kuulostaa aivan mahtavalta ja taisi jo mainita etukäteen, että ehdottomasti lähetä meille linkki, kun tämä kirja tulee myyntiin ja totta kai muutenkin voisit laitella linkkejä meille, että me kaikki, minä ja katsojat, päästään seuraamaan sua tuolla verkossa ja varmasti tapahtumissa myöskin. Ja jos nopeasti voitkin kertoa, mistä osoitteesta me sut löydetään, onko se sosiaalinen media vai verkkosivut vai missä sä seikkailet? No mä seikkailen sitä Twitter-handle on @anchaker. On Twitterissä @chaker, on Instagram André Noël Chaker Instagramissa, on omalla nimellä Facebookilla André Noël Chaker. LinkedInissä myös, mä oon hyvin aktiivinen siellä, mä postaan aika jatkuvasti tarinoita ja ideoita ja kaikenlaista, että
että näillä kyllä uskon, että ja yleensä jos on suomalainen, joka pyytää kaveripyyntö, mä aina hyväksyn, että olen vähän rasisti Hyvä olla tässä. suomalainen. Että jostain syystä, että nyt on tullut jopa Skypein kautta siis ihan ihmeellisiä spämmejä maailmalta, Niin kaverispyyntöjä ihmisiltä ihan pimeältä tyypiltä. Mutta yleensä kun on suomalainen, sitten siihen voi Suomalaiseen voi luottaa. Joo, tähän asti on mennyt hyvin. Hienoa, aivan mahtavaa. Kiitos tosi paljon oikein inspiroivasta ja mahtavasta haastattelusta. Saatiin paljon neuvoja tähän uuteen alkavaan viikkoon. Kiitos Andre Noel Jacob. Hei, kiitos Saija sinulle. Voimia sinne Lontooseen. Kiitos paljon ja me varmasti nähdään pian. Toivottavasti. Voi hyvin. Moi moi. Moi moi.